Tervetuloa tutustumaan EC-toiminnan ohjausjärjestelmään. Pilvipohjainen ratkaisu auttaa rengasliikkeitä yksinkertaistamaan ja parantamaan liiketoimintansa suorituskykyä, vähentämään kustannuksia sekä kasvattamaan liikevaihtoa ja kannattavuutta. EC-toiminnan ohjausjärjestelmä pitää sisällään asiakasrekisterin, laskutusjärjestelmän, tuotehallinnan, varaston, rengashotellin, ajanvarausjärjestelmän sekä toimittajaintegraatiot. Halutessasi voit ottaa käyttöön valmiin verkkokaupan sekä kirjanpidon ja palkanlaskennan. Kaikki nämä toiminnot on integroitu saumattomasti yhteen, jotta voit keskittyä olennaiseen asiakkaiden palvelemiseen. EC tarjoaa kattavat tarjous-, tilaus- ja laskutustoiminnot, jotka integroituvat saumattomasti muihin liiketoiminnan prosesseihin. EC-myyntinäkymässä voit luoda ja muokata tarjouksia. Kun tarjous hyväksytään, voit muuntaa sen tilaukseksi yhdellä napsautuksella. Tilaukselle voit lisätä asennusajan sekä teet halutessasi myös ostotilauksen. Tämä kaikki siis yhdessä näkymässä. Lopuksi luot asiakkaalle laskun ja otat maksun vastaan NETS-maksupäätteellä. EC-toiminnan ohjausjärjestelmässä on valmiit rajapinnat tärkeimmille tavarantoimittajille, kuten Rengasduo. Mikäli tavarantoimittajan tiedonsiirto puuttuu, voimme rakentaa tiedonsiirron nopeasti rajapinnan kautta. Kun tiedonsiirtoyhteys on valmis, toimittajahinnastot sekä varastosaldot ja tilaukset siirtyvät järjestelmien välillä automaattisesti. Varastonhallinta on yksi EC-toiminnan ohjausjärjestelmän kulmakivistä. Käytössäsi on järjestelmä, joka kertoo koko ajan varaston arvon. Varaston arvo päivittyy tilausten yhteydessä automaattisesti FIFO-periaatteella. Tällöin ensimmäiseksi varastoon saapuneet tuotteet myydään ensin. EC sopii kaikkeen autoalan liiketoimintaan. Se yhdistää liiketoiminnot yhdeksi kokonaisuudeksi. Varauskalenterit, kausisäilöt, työmääräykset sekä sijaisautokalenteri ovat eri liiketoimintojen yhteisessä käytössä. EC-toiminnan ohjausjärjestelmän voit tilata myös valmiilla verkkokaupalla. Olemme tehneet kaiken valmiiksi, vain tuotteesi puuttuvat. Jopa maksuyhteys on valmis. Verkkokaupassa asiakkaat näkevät ensin tuotteet, jotka ovat heti saatavilla eli omassa varastossa. Mikäli myyt tuotteita toimittajan varastosta, näytetään toimittajakohtainen toimitusaika. Tuotesivulla asiakkaat voivat varata tuotteen asennuksella tai ilman. Mikäli asiakkaat valitsevat asennuksella, aika varataan ajanvarauskalenterista, joka näyttää vain vapaat ajat. Jokaiselle tuotteelle on määritelty oma asennusaika. Mikäli asiakas varaa useamman palvelun samalla kertaa, lasketaan kokonaisasennusajat yhteen. Verkkosivuja on myös helppo itse muokata helppokäyttöisen verkkosivun rakentaja työkalun avulla. Järjestelmän mukana tulee suuri valikoima valmiita rakennuspalikoita. Vedät vain rakennuspalikan sivulle ja muokkaat sisältöä. Verkkosivuston rakentaminen ei ole koskaan ollut näin helppoa. EC-toiminnan ohjausjärjestelmän käyttöönotto on helppoa ja nopeaa. Valitse ensin yrityksellesi sopiva ratkaisu. Tämän jälkeen valitse yrityksellesi sopiva paketti järjestelmän käyttöönottoon. Tehtyäsi tilauksen, luomme heti yrityksellesi valmiin toimintaympäristön sekä laadimme käyttöönotto- ja koulutussuunnitelman. Pyrimme toteuttamaan käyttöönoton mahdollisimman nopeasti. Käyttöönoton jälkeen tarjoamme käytönaikaisen tuen ja avun puhelimitse sekä sähköpostilla veloituksetta. EC-toiminnan ohjausjärjestelmä on suunniteltu helpottamaan rengasliikkeen liiketoimintaa. Tehokas, monipuolinen, helppokäyttöinen ja nykyaikainen, se on työkalu, joka auttaa sinua viemään rengasliikkeesi seuraavalle tasolle.